jokaisen hyvä ottaa huomioon, kun haluaa tulla uuteen kaupunkiin ja löytää uusia mielenkiintoisia juttuja. Et monen ison kaupungin ydinkeskusta on ihan täsmälleen samanlainen. Siellä löytyy samat liikkeet ja muut. Se, että aika monessa kaupungissa käy sillä tavalla, että pikkuhiljaa ne mielenkiintoiset paikat alkaa löytyä niin kuin ulompaa ja ulompaa. Et mitä kauemmas tullaan keskikaupungilta, niin sitä mielenkiintoisempia paikkoja löytyy. Ja niin me itse asiassa tämäkin paikka löydettiin. Ennen kuin me lähdettiin matkaan, me kysyttiin Suomessa tutuilta. Ja me ollaan täällä kyselty ihmisiltä, niin tää kadunpätkä on itse asiassa noussut jatkuvasti esille. Että täällä kannattaa käydä, katsoa, että mitä kaikkea täällä sitten tapahtuu. So in the old times it was like worker, the whole area here is like worker place. So like poor people and now it's been more trendy. Like the last 2 years it's been like there's a lot more hype. So it's nice. Now there's a lot of hype around the street, a lot of new shops coming up and. No, tämä Jägersburg-kaadehan on tällainen, sanoisiko jokseenkin hieman rähjäisen ja boheemin oloinen seutu. Ja me ollaan tehty tässä nyt ensinnäkin mielenkiintoisia havaintoja. Me ollaan löydetty tämmöinen luksussuklaita myyvä liike. Ja me haastateltiin tätä kaveria ja hän itse asiassa sanoi, että hän halusi tuoda tämmöisen mielenkiintoisen kontrastin. Eli kalliita käsin tehtyjä suklaita myydäänkin jossain todella mielenkiintoisella erilaisella alueella. Siitä syntyy mielenkiintoinen ilmiö. I like the contrast between this is not the best part of Copenhagen. There's been a lot of gang violence, and so I wanted to open a luxury chocolate shop in an area like that. And but it turns out that the street has sort of been transformed into a very nice street. Toisin ehkä kuin tällaisessa niin kuin etnografiassa, missä aluksi niin kuin seuraillaan ihmisten käyttäytymistä ja sitten ehkä jossain vaiheessa kysytään jotain, niin mun mielestä tällaisessa niin kuin trendien bongailussa on tosi hyvä idea mennä juttelemaan rohkeasti ihmisille. Ja sellaisille ihmisille, jotka näyttää mielenkiintoisilta, on töissä mielenkiintoisessa paikassa, tekee jotain mielenkiintoista. Hi, I'm Bobby Ågren. I have this shop in Copenhagen, Nørrebro, and it's a hairdresser, but it's also combined with retro games and toys. You can come and trade it for some other toys, or for some money, or for a haircut. That's actually my concept, yeah. Hairdresser/retro shop. Toisaalta useimmat suhtautuu tosi niin kuin mukavasti, jos heidän tekemisestään on kiinnostunut. Would you like to show your most precious items here? Yeah. Do you mean like the items I like? What are your favorites? Yeah, my favorites. I was a child in the 80s, so the things here is the things that I really like 80s and beginning of the 90s. What do I really like? I really like the stuff the things that get me most excited is the stuff I had myself, or I forgot that some of my friends had, or I always dreamed of as a child to have, and I never got, but every Christmas I was like, oh, please mom. I really like He-Man's castle, Castle Grayskull. It's combined with the nostalgia, but also the aesthetics of the things here, and also I really like. I can show you in here some of my favorite console. It's this Vectrex. I just bought a lot of things for. I think it's actually on. That's probably my favorite right now. It's like a color that actually it's not. It's black and white, but to get color, you put in colored overlays for the different games. But this is an awesome machine. I have this shop for 4 years. I feel there's a big increase the last 4 years about retro stuff, and people are, it's more. There's a lot of people coming as getting adult and wanted to have maybe for their kids or for themselves the stuff they had as a child. So I feel there's a really growing interest in everything actually, fashion, music. Usein kun me puhutaan innovaatioista, me välittömästi ajatellaan jotain teknologista, uutta asiaa. Oikeastaan aivan yhtä tärkeää olisi kiinnittää huomiota erilaisiin sosiaalisiin
ja kulttuurisiin innovaatioihin. Ja millaisia niin kuin esimerkiksi kaupunkitilaa, millaisia laboratorioita erilaisille kulttuurisille innovaatioille syntyy. Me tultiin tämmöiselle pikkasen räjäiselle kadulle, missä on paljon erilaisia kiinnostavia konseptimyymälöitä, missä on semmoisia pieniä, hyviä oivalluksia. Olisi helppo sanoa, että tämän tyyppiset myymälät, että ne on niin marginaalisia, että mitä merkitystä niillä oikeastaan on. Se merkitys on just siinä, että tämän tyyppinen alue usein toimii sellaisena tietynlaisena niin kuin uusien asioiden, kulttuuristen ja sosiaalisten innovaatioiden kiihdyttämänä, missä ne fiksut jutut syntyy ja sitten usein noin vuoden parin viiveellä ne poimitaan myös esimerkiksi valtavirtaketjujen käyttöön, ehkä jossain pikkasen muuntuneessa muodossa, mutta kuitenkin. Eli tavallaan oli hyvä käydä vähän siellä myös sosiaalisten ja kulttuuristen ilmiöiden alkulähteillä nimenomaan ennakoivasti katsomassa, millaisia uusia asioita on keksitty.